Pepparalla taas kaikki on TCP täällä, ja kuten kuvarulta huomaatte, uutta videota myös kanavalle. Label Demo Final Fantasy 7 Rebirth, joten tämä on kyllä semmoinen peli, mikä tullaan läpi pelaamaan varmasti videoiden muodossa myöskin kanavalle, sit kun peli tulee, koska sen on ennakkoon tilannut. Remakein pelasin silloin streameissä joskus aikanaan, ja todella paljon odotan tätä jatkoa tälle pelille. Lähdetään demon muodossa katsomaan, minkälainen tämä on, mitä uusia juttuja. Sen tiedän ainakin, että jotain uudistuksia, mitä alkuperäisessä versiossa ei ole ollut. Lähdetään katsomaan, minkälainen tämä Rebirthin demo-versio oikeasti on. Fall of a Hero in Nibelheim. Experience part of Sephiroth and Cloud's story. 5 years ago, Sephiroth and Cloud were dispatched to Nibelheim. As part of survey team, they were tasked with investigating the Nibel Mako reactor and discovering why it had malfunctioned. But to reach their destination, the two would first have a climb to Mount Nibel. Completing the demo will allow you to skip this portion of the story in the full release. Mä luulen, että me, vaikka me pelataan tää Fall of the Hero in Nibelheim, niin me kyllä tää pelataan varmaan uudelleen sitten, kun se full release tulee. Mutta lähdetään katsomaan. Tää on ehkä ensimmäinen osa sitten meidän sitä peliä. Jos se näin menee, niin katsotaan. Katsotaan, minkälainen tää on Fall of the Hero in Nibelheim. Toihan oli sieltä remakein lopusta noi jutut. Sure. If Tifa doesn't mind. Me? Yeah, no problem. It's cool. It all started 5 years ago. I was 16 at the time. There was hardly any work for soldiers back then. And the little there was boring as hell. My heart wasn't in it. Then, out of nowhere, job of a lifetime came. A mission with Sephiroth. Tehtävä Sephirothin kanssa. Ei Valdimon. Pelihän Rebirthihän pitäisi tulla tässä helmikuun lopulla. Oliko jopa karkauspäivänä 29. päivä release, jos en väärin muista. Toivotaan, että saadaan se siihen pelattavaksi ja lähdetään sitten sitä pelaamaan. Katsotaan nyt tää demo, minkälainen tää on. Sure don't look it. I wish I could help, but never been motion sick. Sorry, man. Sorry. Ei oo ikinä ollut. Taira. Ready to do this? Yeah, you bet. Ei oikein näytä terveeltä noin sotilaat mitään. Malttamaton Cloud. Hey, rein it in. Sorry. No can do. Kids. Sephiroth on enää vaan itseänsä tommonen kyyninen, kylmä. Because if it's another one of those Turks gigs, you can let me off right here. Really? Finally make first, and what do? Call a ceasefire with Wutai. Stealing my shot at glory. I didn't join soldier to be an errand boy. I joined up so I could be a hero, like you. Voi kumpa pai tietäisitkään, että mikä sä tiedot on. Another one of those Turks gigs. Fine. Job's a job, I guess. Sano noin vaan sen takia, koska se saa tehdä Sephirothin kanssa hommia. Nibelheim.
Nibelheim? That's where I grew up. Hey. Got some fiends in our 12. Fiends, ja kello 12. Päästäänköhän me taistelemaan Sephirothilla? Varmaan päästään, mä luulen. Kylläpä oli kiire. Hyviä rumiluksia. You take one, I'll take the other. Okei. Okay. Yhden iskun tappo. Loud, herätys. Wait in the truck. No way, I got this. Oi, voi, voi. Siitä on taas hetki aikaa, kun on tämmöisellä aktiivisella battlella taistellut. Tähänkin. Vanhassa pelissä ei ollut mitään aktiivibattleja. Se pidot on vähän eri kaliberi. Niin. Eri liigassa pelaa. Sephirothi on siellä Premier League-joukkue ja Cloudi oli tossa kohtaa pitostiva. That's where they built the first reactor. Right? Yeah. It all started in the fall. Something was wrong with the reactor, and the whole village was up in arms. Talk of strange new monsters on the mountain only made things worse. People were scared, desperate. The villagers tried to take care of the monsters themselves, but it was no good. Ended up calling Shinra. So the company sent help. Best they had. Home sweet home, right? Tell me, how does it feel? I have no home, so I wouldn't know. You still got parents, though, right? A mother named Genova. She died shortly after I was born. My father... Whoa there! Genova? Like from the Shinra building? Yeah. Mm-hmm. Don't worry, I'm getting to that. Sephiroth ei ole niin kuin muut. Why am I talking about this? Come on, let's go. Hope I didn't keep you waiting. I'm Xander, the mayor here. I wanted to greet you myself, to welcome you to our humble little town. Please, if you'll follow me. Consider yourself off duty till sundown. Päästäänkö me vähän tutkimaan Nibelheimia? Mikkin. Rest open the main item and review your party stats, effect inventory change, equipment. All sets as party settings from the option. Okay. Press and roll. Forward jump over a certain terrain. Action cloud performance. Change the bending the environment. Okay. No. Täältä päästään valikkoon. Press and pause menu open photo mode while active the time will stop allowing you to manipulate the camera apply filters perfect shot. If none of the default filters tickle your fancy then we'll unlock more. Okay. Level 40.
3 tonnia HP:tä, 50 MP:tä. Materia equipment, miten täällä on Buster's Boardi. Ei varmaan ole muuta hirveästi. Okei, okay, not at the present. Tässä fotomode, saadaanko me... Saadaan joku hyvä fotomode otettu. Vesitornista näkee vähän kaikkea. How did it feel being back up there? I don't know. Nostalgic, I guess. After 2 years away, and all that. Uh-huh. Olikohan tämä sitten? You went to my place? You went to my place. Yeah. I figured you might be there. Tämä on hyvä, kun tässäkin on nyt tommosia vaihtoehtoja, että pystyy valitsemaan. Mitä tapahtuu, mitä ei? Remember my cat? Her name was Fluffy, I think. Yeah. She was always disappearing, and that day was no different. Fluffy was disappeared. Toinen kerroskin. Tyhjältä näyttää. Bottle of Aether. Joo, ei mitään ihmeellistä. Ja tuolla. You went into my room? I did. Oh no. You are screwed now, my friend. You went through my stuff? No, I was making a joke. If that's your idea of a joke, I'm not laughing. I'm not laughing. Me neither. Come on, Cloud. I know you better than this. Inspect pianos you encounter star stickling in ivories to perform pieces using sheet music you have acquired. Did you actually play it? Okei. Okay. No niin, katsotaan, saataanko me soittaa. Oh, Rick. Press to select pieces you've left when performing pieces as studio in...
Selvä. Finish. En. En tiedä. Me ei olla pianisteja selkeästi. Mut mitä muuta? What were you even thinking? Don't quit your day job. Stop on my mom's. Not that it matters. Sure it does. I know I want to hear what happened. Me too. Yeah. Go on. Go on. My dad died when I was a kid. So after I left for Midgar, she was on her own. Was the first time we'd seen each other in 2 years. First time. And last. I'll be right there. Cloud, is that you? Hey. Welcome home. Come in. Let me get a good look at you. My, my! So that's what they've got you wearing, huh? You soldiers sure do clean up nice. I've never been so proud. The man you've become? Women must be hounding you day and night. Not really. You know, there's all kinds of temptations in the big city. I'd feel a lot better if I knew you'd found a good girl. One who'd make sure you didn't get into trouble. I can take care of myself. I muista, että oli niin kuin vanhassa pelissä hirmu paljon joista, että saatiin tietoa. Aika kiva. Kiva lisä. They are feeding you properly, aren't they? Oh, Cloud. But you know, Cloud. Wouldn't you agree, Cloud? You're my son. Of course, I'll always be. Okay, that's enough. That's enough. Wait a second. You two were neighbors? We were, but it's not like we hung out that much. We had our reasons. Mitäkään en tiennyt vanhasta pelistä, että ne oli naapureita. Tämä alas varmaan. Thank you so much for coming all the way out here. What do you think Severoth's like when he's not on duty? Mihin suuntaan? Ihan väärän päin. Aina minä menen väärin. Tuolla on ovi. A soldier. Huh? And you are? Rashard Sangan. A humble traveler of the world. And teacher of martial arts to the youth. Opettava tää meille myös martial artseja. Kyllä hapaa ainakin kohdilla. You need to bulk up. Who asked you? You could learn a lot from me. Pass. Don't be shy. I have many pupils your age. At last count, 100
28. In fact, one of them's from this very village. Tifa. Perhaps you know her. Aha, I don't know. Tifa. Sure. A real talent, that one. She'll go far. Yeah, right. Yeah, right? Yeah, right? What are you going to say for yourself? I didn't know. I'd be interested to see how one of Shinra's finest fights. No. Missä on... Tässä ylhäällä se kirjoittaa. Didn't really notice at the time, but looking back, all the signs were there. From the moment we arrived, Sephiroth just wasn't himself. What you looking at? This landscape. Huh? I could swear I've seen it before. You okay? Big day tomorrow. We'll be leaving bright and early. You should get some rest. All right. Will do. Oliko tämä se, kun se Firtistä tuli paha? I tried, but I couldn't get to sleep that night. Was too excited, too nervous. Was pretty much the same for me. Why? Yeah, I was surprised too. You know what happened the last time she went up there. That was years ago, Brian. No niin, seuraava aamu, missä on Cloud? Sieltä se tulee. Oliko se myöhässä? Onko se pommi? We leave once our guide arrives. Yes, sir. Brian! Sephiroth, sir. I must insist that I take you up the mountain. My daughter isn't... Dad! Aha. Tifa, you can still back out. You don't have to do this. I'm going, and that's that. There'll be two soldiers with me. I'll be fine. Pumpkin! Good morning, sir. I'll be your guide for the day. Tifa? You're our guide? I sure am. You can ask anyone around here. I'm the best there is. You can get hurt. Alrighty. Not if you remember to do your job, she won't. Come on. For a posterity, sir? Not today. Can you talk to him? Please, Sephiroth. It means a lot to us. It's just one photo. Come on. Where's the harm in that? Well... There? Thanks. Say cheese! Sounds like you were having a good time. One more! Yeah, I guess we were. For a while. Mielenkiintoista nähdä, mitä se Firotille tapahtuu, että se tulee oikeastaan. Pahaa. Hold on to the pint under the stuff moving. Sitten kun nää juokset vielä vähän hitaampaa, niin olisi ihan... Näistä jotain juttuja. You probably already know this, but our reactor's the first of its kind. It really put Mount Nebo on the map. I've seen a few reactors in my time, but
Kivan näköinen peli niinku visuaalisesti. Everyone eventually. Man, I wish I could go on trips all over the world like you guys. Trips. I think you mean business trips, which are no fun at all. Though you do learn stuff on them. That's so cool. Siellä se on. Siellä se on, se reaktori. Pystytkö tuota ahaa? Ei. Täällä on. Päästäänkö me menemään? Ei voi juosta. Okei. Okay. En pitäis saada Tifaa eikä toisinpäin. No, et on liian kovaa se. But I thought you guys were in a hurry. Even so, you'll burn yourself out running like that. I'm not even close to burned out. Not with all the training I've had. Guess you really are the best there is. Laitetaan muut hevon sisälle heitä. Ei pääse. Let's go. Seen those near the village, and they're not nice. What do you think? I think I got this. Ooh. Then they're all yours. Copy that. Press the bell class for holding the button all your followers sleeping flat. It's on now. You're done. See ya now. Let's finish this. Se kuoli siihen. Olipas näin. Hienoa. If this is how it's going to be, there doesn't seem much point in me fighting. I guess not. You leave it all to me, huh? Don't mind if I do. No, ja oli aika paljon helpompia kuin se, mitä Sephiroth tappoi yhdellä iskulla. Enemies will grow alert to the presence of the problem. Okay. Piece of cake randeliin. Jossain. Katsotaan combat menu. Spelliä voitais käyttää. Ei meidän tarvitse. Ainakaan vielä. Uusilta. Just you watch. Blocking. Okay. Let's finish this.
aika biisi, easy biisi. Siellä on taas. Okei. Okay. Kaikilla on vaan kure. Aivan, aivan. Ei, voisko? Missä hävis? No, no, eli suhteellisen helppoja vielä. Oho, nyt tulee enemmän. Nyt joutuu sitten muutkin taistelemaan. Yhden hinnalla. Okei. Okay. Ui, ui, ui. Ai, ai, ai. Lähemmäs. Toi on paha, kun kaksi lento läheiskää kerralla, niin sit kun aina toinen on toisella puolella. Not unless we absolutely have to. Our guide might not be so lucky next time. Then how about I go on ahead and clear the way for you guys? I'll be careful. You better. Cool. See you at the reactor. Battery can be set into multiple points and equip the battery. Yeah. Try equipping battery Cloud was providing this mission, okay? Milläs me päästään? Yeah. No niin. First, joo, sieltä. Excellent Cloud, set materia ja open slotti. Access materia, sinistoria. No niin, se olikin helppo. Improving materia. Materia set into equip will gain ability points above and battle on. Epic ability increase materia will improve for the... No niin, eli niillä materiaalla saadaan niitä skillsejä. Ja kun enemmän tai equipattua. Ahaa. Now we're talking. Mä sä halusit sinne mennä hyökkäämään. You're done. It's on now. Let's finish this. See ya. Time to get serious. Piece of cake. Kaikki kun kuoli. Hepposia olivat. Oletan laatikoita. Otellaan eteen.
lentohäiskeleitä. Onks täällä jotain? Paljonkin potleja, mitä voidaan jo. Tää ei voi hajottaa. No noita hajottaa. Hei! Are you attacking for me? Well, that's that. Magickiäkinhän noihin tietenkin voitais käyttää, mutta kalastuta. Hiilata nyt itsemme täyteen. Noin. Niin ei, se olisi aika karua kuolla demossa. Koska näin kumminkin suhteellisen easyä pitäisi olla näiden tehtäviä. Toki minä otin vaikeustasoksi mediumin tai normaalin. Niin se voi olla, että on vähän haastavampi. Mutta missään muussa ei ollut ongelmia kuin noiden lentoyhtiöiden kanssa. Ne on vähän ollut haastavia, kun niitä, jos niitä tulee kaksi, niin sä et oikein näe, että... It's a dead end. Rockslide took out the bridge a while ago. Come on back, okay? Okay. Jaha. Bruce Lock Market. Mentiin vähän väärään suuntaan, mutta ei se mitään. Homma hoituu. Niin, Cloud. Miten se meni niin kuin omasta mielestä? No, mutta ei kaikkea voi kato tietää. Ei voi tietää, että siellä on umpikuja, että se silta ei ole siellä. Tää tahan jostain jotain. Näitä ei saa. Täällä jotakin bokseja. Let's go. Bokset rikki ja portaita ylös. Täällä. Onko tänne nyt orb level plus materia? Let's go. No niin, katsotaas. Materia Cloud. Z-materia. Saahanko me tyhjään slottiin tänne laitettua level boost materia. Tiedä auttaako mitään. Voin tietenkin laittaa johonkin muuhunkin kuin tuohon aseeseen. Tuonne tuolla. Portaita pitkin ei päästetä hissiä varmasti. Oikea tie meille. Ahaa. Vaikuttaa bossilta. Löytyisikö täältä jotain muuta? Tuolla se näkyy tommonen haymakeri olevan tuolla laidassa. En mä halua. Haluais, mutta sieltä se näyttää tulevan meitä vasta. Okei. Okay. What is that? Hey, let's get the monkey out there.
pretty good. Ei ollut vaikee. Se näytti alkuun. Toi blokkaaminen tietyllä tasolla niin auttaa aika hyvin tohon stackerin keräämiseen noille, että sit saa tehokkaampia iskuja, mutta toi ei varmaan ollut vielä ykköspihu. Tai niinku pääpihu tolla semmonen pikku. Joo. Use the purifier connected to this macro processing unit, okei. Okay. Aa, pitääkö meidän yrittää putsata täältä? Mennään sitä kanssa tuonne. Let's go. No niin, päästään hissillä menemään. Kun saatiin makoleveli sieltä puhistettua. Päästään seuraavalle tasolle. Toiselle puolelle, nyt ollaan taas ulkona. Mm-mm. Tänne pitää mennä tuollakin laatikoita. Oi, mä kyllä dikkaan tästä peli. Niin kun, siis tää on samanlainen kuin se ensimmäinen osa. Aika pitkälle, mutta jotakin muutoksia tähän kai on tulossa. Sen mä kuulin huhua, että olisi joku korttipeli esimerkiksi tulossa tähän versioon. Vaikka sitä originelli 7 ei ollut. 8 ja 9 oli sitten korttipeli. Okei, vaikuttaa bossilta. Tai sitten nähdään toi. Rupee sataamaan. Vaikuttaa siltä, että en haluaisi välttämättä itse kulkea. Totta kai sieltä tulee joku kiin. Ai ai ai. Run, Forest, run. Ei. Ei kauan. Koko työ meni hukkaan. Noustiin tonne. Päätettiin päästä. Auttaako se Sefirotti vaan? No auttaa. Antaa. Lautottaa trooperin avulla. Toinen, mikä pääsi menemään. Saiko? Ei saan. Mihin se ajautui? No. Kaikkia ei voi pelastaa, se on ihan fakta. Yksi trooperi meni sinne, päästäänköhän me nyt jotenkin. Kantra River Basin, 2 hours later. Se Sefirotti on ihan kuiva jo 2 tunnin jälkeen. Se on mahtaa aika lämmin tuolla, tuota kuivaa noin nopeasti. Ei löytynyt kaveria. He's in fate's hands now. Do you know the way? Yeah. Following the river should get us back to the village. We're not going to the village. Can you get us to the reactor? Sorry, I don't think I can. I see. Well, we certainly can't send you back alone. You'll be safer with us. Okay. I'll be joining you up front this time. What? For your performance review. You kidding me? Good luck. Ooh, Sefirotti joined the party. Prosin skelp, joo, mä arvelin, että päästään. Keltaiselle ja
Ja noin. Voidaan levätä. Hiilata niin sanotusti. Miksi me ei mukaan tota voida ottaa mukaan? Let's go. Age up. Saadaanko me se kiinni johonkin? Cloudy. Okei. Aivan, ei kun pitää olla. Saadaanko se tonne? Noin. Niin aseessa on noin, mutta perässä pysy tässä. No, mennään noilla. Ehkä jotain vähän lisiä tulee. Off you go. Using different character can provide use special... Oh, okay. Selvä. Mä saan mun I got this. Let's finish this. Sloppy. You're done. Bye. Current party leader, meaning you will control him at the start of the combat. To change the party leader, going to combat settings section main menu, select character, press the designated leader. Eli jos me mennään tänne, party, ja kumpat settingsistä kyse oli. Joo. No niin, tällä on partyliiteri. Miks täällä en jaksanut lähteä taiteilemaan mitään, mennään suoraan tänne. Ei mene koko iltaa tässä. More Mako gas ahead. Ja tuolla on fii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 i
Let's not waste any time. Mako, this thing is dangerous. Mä en tykkää ikinä näistä lentotyyppeistä. Päästäänkö me syvemmälle tänne? Päästään. Alaspäin aina helpompi mennä, mutta ylöspäin vaikuttaa. Mielenkiintoista. Katsotaan, mitä täältä tulee. A Mako spring. It's beautiful. Se on kyllä kauniin näköinen, mutta kaikki mikä on kaunista voi olla myös tappavaa. What are you talking about? Who told you that? My dad. And the mayor, if you must know. Except the planet's huge. Mako will never run out, right? Naturally formed materia. Kyllähän se voi ehtyä. Look at the size of it. Astounding.
For the Mako energy to condense into something like this, it must have taken an eternity. I've always wondered, how does materia let you cast spells exactly? How did you ever get to be a soldier? To put it simply, the knowledge of the ancients is sealed within each orb. That knowledge not only connects us to the planet, it allows us to tap into her power. That's how we can use magic. Or so they say. Really? Magic sure is weird. And dangerous. And useful. I know someone who can call it weird. Or magic for that matter. I can just imagine what he'd say. It's an affront to science. Who? Hojo from Research and Development. His predecessor was a great man, but him. Oi Hojo. Oliko näitä Hojo kuoli siinä ekassa jaksossa, kun me Redi pelastettiin, vai mitenköhän se meni? En oo muista. Niin, mennä mitäs. Jatkuli matkuli. Tuohon suuntaan, päästäänkö me täältä? Siellä on jotakin tommoisia. Tuttuloisia. Of Kake Randelinia taas sieltä tuleva. Paljon meillä on hipsiä, on meillä HP:tä ihan okei. Pretty nice, pretty good, pretty nice. Hyvän näköisiä noin kyllä on tommosia. Heillä ei nyt ole aikaa jäädä kattelemaan, vaan meidän pitäisi mennä vähän niin kuin eteenpäin. Pretty nice view. Me ei jää siihen, vaan mennään tänne. Ei. Varovasti ylös. Aha. Se oli aika näppärä yhteistyö. Toki aina pitäisi muistaa, että mikä on millekäkin heikko. Heikko noista spelleistä, niin pystyisi käyttämään aina niitä, mutta aina sitä ei vaan muista. Tämä olikin jo alhaalla odottamassa. Mihinkäs sitten? Joo, mentiin väärään paikkaan. Counting you can team allies parades synergy skills. Use level. Depending with Sarah to bring active control. Oi.
do. You're done. Oh, you're in good hands. Down. Hey. I won't let you down. This is here. Taas kuoli Cloudi. Se oli jotenkin... Olipas mukamas hankala. Tästä ei pääse. Mikähän me ei pitää mennä? Tuonne suuntaan. Jotenkin pitäis päästä tänne ylös. Katsotaan nuo. Eikö sä voi mennä siitä? Ei. Mennään. Tuolta portaat ylös. Onnistutaanko me häksäämme? Access restricted due to Mako gas concentrations. Air purification unit must be employed to clear excess Mako gas. Okei. Okay. Tässä pääsikin the leader of the gas. Täällä on. Okei. Okay. Tule tänne, tule tänne. Nyt päästäänkin sitten hissillä eteenpäin. No niin, ja kohan ruvetaan pikkuhiljaa pääsemään loppu. Hetkeli, mikä se toi nappula on tuolla? Hyvä. Me päästään vielä ihan huipulle.
mitenköhän paljon. Penkki, let's go, päästään vähän lebulia ottamaan siihen, saadaan heltit täyteen ja kaikki muu. Nyt en tässä demossa ihan hirveästi vielä lähde katselemaan eri juttuja noissa aseissa ja muissa, mutta otellaan vähän minkälainen tää on, mitä tässä pitää tehdä tässä demossa. Ja iso avoin tila on aina semmonen, että täällä on varmasti joku boss fight tulossa. Ifa menee tonne. Oh no. Wait. Huh? What? Niin. Oh my god, mikä mökö? Niin, sanoin. Sitten ei muuta kuin wish I hadn't. Mitäkin mä käytän? Oi joo joo, meikä saa kympi hitattua. Meikäläinen saa kympi hitattua, niin toimii toista sataa spells. Pire, toimiiko? Hei! When enemies about to use attack cannot cut against them. Hei! No niin. Thanks to all the Mongo, no doubt. Hell's game. Kylläpässä nyt te... Se ei ollut done vielä. Pretty mobile. Till we knock it down.
Ei sillä ole Riikenikin näköjään. Tällähän on kaikki. Hold still. Mihin se meni? Mitä se nyt tekee? Hiilaako se itsensä tuolla? You're practically panting. I'm excited. Such a puppy. Such a puppy. Voisko? Se hiilaa. Se muuttuu ja kasvaa. Anne. Turn tables and beast mountain when coordinates attack cloud and step reduce double helix synergy ability for the commons when bring the material card. Okay. I like the looks of this. Stay alert. Yes, sir. Whoa. That was insane. Doubles. Se ei oo kuolla. Kyllä se kohta kaatuu. Ihan normi hyökkäyksi. Hyvin tulee sieltä. Viimeisiä viedään ja sitten se kuolee. Let's go. Sephiroth pelasti sen hengen. Oh my god. Finishing blow with Cloud. Ja sitten se oli. Olipa taistelu. Nice work. You too. Okay, hold up. Maybe I'm missing something here, but everything you've said makes Sephiroth sound like a stand-up guy. He was. Well, he was.
and now he's pure evil, trying to kill everyone on the planet. Help me to understand this shit. Tell me something that'll really make my blood boil. Tämä onkin mielenkiintoista, mitä on tapahtunut. Oh, I will. I will. Civilians, even if we weren't on a mission. Come on! Keep the young lady safe. Carry on. Ah! You better keep me safe. Jaha, se ei ollutkaan vielä siinä. Täällä vielä on edessä. Didn't expect it to be all systems go. You'd think it'd be running at reduced output, like most last-gen models. And let me guess, villagers don't have a clue about this. Knowing Shinra? Of course not. Mennä alaspäin, miten mennä ylöspäin? Tässä ketun leipää nyt. What exactly is the problem with this place? The people in charge. While most reactors are under the jurisdiction of urban planning, this one is overseen by R&D. Huh. Why do I suddenly have a bad feeling about this? Whatever you see here, you are not to speak of it. Oh, I won't. Ei päästä. Then. Kill door. Täällä on ovi rikki tai auki. Tähän täällä on tapahtunut. Perhaps you'd like to say a few words to your sword first. Body on auki, kaksi on auki. Tain. Hetki myntiäisiä, se ei jostain kohta tulla. Something. Mitähän se on rakennellut? No ei jotain ihme, öttimän tiesi. Oi hojo, minkä teit? What are those things? Genova lukee tuolla, oh my god, mother. Sen takia se sekosi. Genova? Wasn't that... inside, let's go, let's go. Huh? Mitä tapahtuu? What are you doing? These pods were built for the production of artificial materia. But
Hojo. Repurpose them as incubators. Cages for animals. Fused with Mako. All to birth a new breed of monster. But he didn't stop at animals. Oh no. There were other subjects. Look. Hyviä kysymyksiä. Kysypä joku toinen. Eventually, we went back to the inn. But when we got there, Sephiroth locked himself in his room. The mayor had been looking forward to having dinner with bona fide soldiers, so he didn't take the news too well. Dad had to put up with his belly aching for hours afterward. Huh? Hmm? Must have sucked. But what about Sephiroth? What happened to him? He left. Didn't tell a soul where he was going. I met Sephiroth as he was heading for Shinra Manor, and he acted like I wasn't even there. Busy, I suppose. Shinra Manor. He's holed up inside the mansion. Something's been off ever since he came back from the reactor. Too much exposure to Mako? Then we ought to bring him some medicine. Research there, back when they were still a small manufacturer. Even so, the rent on that plot was basically what kept the village afloat. Well, here we are. What now? I mean, the whole place is pitch black. You think he's sleeping or something? What if he's sick? A little Mako poisoning isn't gonna hurt a living legend. Took a look around the place. But Sephiroth was nowhere to be seen. Yeah. Onko siellä kellarissa joku tutkimuspaikka? Aina hän näissä on.
never knew it had a basement. Was news to me too. Doubt anyone in the village had a clue. Lukas. Ja siellähän se Seppi rottelee. Se on opiskelemassa lukemassa päiväkirjaa. 2000-year-old rock layer. A life form in stasis. Professor Gast named this life form Genova. MEGL 77-1977. Genova. Verified as an ancient. MEGL 913-1977. Genova project approved. So, they named the life form Genova. And once they understood what she was, they grew ambitious. Hey, Sephiroth. What you got there? Leave me be. Sephiroth vähän opiskelee. He stayed holed up in the basement. Reading, reading, like a man possessed. Sitten siitä tuli vähän pinksahtanut. Ehkä Night of the Genova. A locked reactor door. The name of Sephiroth's mother. An ancient. Ah, screw it. Racking my brain's not gonna get me anywhere. May as well just ask the guy. Just me ask the guy. Pysäisepäs siltä. Tähän se on tykkää siitä. Ah, Cloud. I've come across the most fascinating passage. The specimen found in strata dating back 2,000 years smiled with what could only be described as ethereal grace. Though the truth eluded me at first, I later determined that she was an ancient, or a steward of the planet, as they are referred to in legend. She needed a name, and so I dubbed her Genova. The Genova Project was approved soon after. A bold initiative to resurrect the long-dead ancients. An initiative that resulted in my conception. Or rather, my creation. The crowning glory of Professor Gast's wondrous experiment. He created you? Mikä uutispläjäys se olikaan? Oh. I should go. Mother is waiting. Hey! Hey, hold on! Thank you.
I keep asking myself, why couldn't I have come too sooner? If I had, maybe I could have saved the village. Or tried, at least. What? Me pistikö se viiratti kylään palaamaan? Hey, Lipa. You! Get in there! The villagers need your help! Voitko hän kävellä normaalisti? No onpas nyt hidasta liikettä. Voi jehna kun on nyt niinku... Päätään vasta olemaan. Nyt on niinku niin viimeisen päälle hidasta. Tosta se pystyi hyppäämään tolla lailla noin, mutta aiemmin ei. Käveli vaan sillä lailla, kun... On se nyt yleensä. Hey you there. You're gonna be okay. Don't worry. I got you. Come on, let's get you up. Ampukaa sitä ja... Eihän ne tietenkään ammu. Apu on niin pitkä veteistä. Oh my god.
Se ampuu. Se munee. On aika terävä miekka. Tai katana. Niin, se vaan teurasti kaikki. Thank you for playing. Ai siihen se sitten loppuu. Press any button one more sneak peek. Okei. Okay. One more sneak peek. I'm back now, Aerith. I'm back. I won't say that it was fake. Therefore, we ask that you retrieve it. The black materia. Key to our oblivion. You should get yourself a ridden! No. Well, Red, how do we look? Huh? It's gotta be hiding some ginormous materia! Woohoo! Mikä se Yuffie? Näytti vähän Yuffieltä. Mut hei! Kiitoksia siitä. Kiitoksia kaikille, jotka jakso katsoa tämän videon. En tiedä, pistänkö tämä yhtenä pytkänä vai kahtena pätkänä. Mutta nähdään sitten, kun on pelin aika. Virallinen peli tulee tosiaan helmikuun lopussa. Tullaan pelaamaan se kanavalla läpi ihan varmasti. Mutta niin. Oi oi. En voi odottaa. Pääsee näitä juttuja tekemään ja pelailemaan. Painakaa peukkua, tykätkää videosta. Tilatkaa kanavaa, jos et ole sitä tehnyt. Ja kertokaa kommenteissa vaikka, että mikä on teidän lempi FM-peli, jos olette Final Fantasyä pelaajia.